Kari Enqvist kirjoitti tämmöisen kolumnin, joka aika paljon tuo esille sitä, että minkälaista puhetta meillä tänä päivänä on. Ja erityisesti se, että nyt on vaan pakko tehdä näin. Ja varmaan monet voi miettiä, että mihin tämä nyt on vaan pakko tehdä näin yleensä viittaa Suomen politiikassa. Kari Enqvistin kolumni. Päättäjien pakkopuhe loukkaa ajattelevaa ihmistä. Pakko puhe antaa ymmärtää, että me oikeasti olisi halunneet tehdä tätä kaikkea ikävää, mutta kun oli aivan pakko, Enqvist pohtii. Tuntuu kuin Suomessa näköalottomuus kasvaisi päivä päivältä. Keskustelussa eivät enää vilahtele erilaiset skenaariot ja vaihtoehdot, päivän sana on nyt pakko. Kun poliitikot keksivät jonkin toimintasuunnitelman, siitä sanotaan ei ole muuta vaihtoehtoa. Suureen ääneen julistetaan, on pakko toimia näin. Tämä pakkopuhe on hallinnut esimerkiksi työelämäuudistusten tiimoilta käytävää riitelyä, <coughs> mutta sanon pakko-levikki on laaja eikä rajoitu pelkästään työelämään. Pakkopuhe ei myöskään ole vain suomalainen ilmiö. Mielenkiintoisella tavalla ehkä pakosta on muodostunut jotenkin jargonia, niin kuin se kuulostaakin, koska sitä käytetään kaikissa yhteyksissä, vaikka kyseessä ei ole pakko. Koska sitten jos me aletaan käyttää kaikista asioista niin kun, että näin pitäisi tehdä muotoa pakko, niin sitten se menee absurdiksi sillä että mä oon että mun on pakko nyt syödä suklaata, tästä, kun sillä, miten niin, no, mun tekee mieli, eli mun on nyt vaan pakko syödä sitä. Ja sitten kaikki muutkin tämmöiset asiat, missä joku, mikä on omasta mielestä järkevää toimintaa on semmoista, mikä on pakollista toimintaa, mutta yleensä pakko on se, että sulla ei mitään muut vaihtoehtoja, se on... tai sitten että ne vaihtoehdot on huonoja, joku uhkaa sua aseella ja sanoo, että sun on pakko syödä tätä suklaata, niin sillä ei, että joo, mä mutta kyllä mun on, voidaan sanoa, että mun on pakko tässä tilanteessa toimia näin. Kun Petteri Orpo nousi pääministeriksi, hän ilmoitti, että meidän on pakko muuttaa Suomea. Muuta vaihtoehtoa ei ole, näin hän sanoi. Kun työministeri Arto Satonen puhuu työelämän uudistuksista, hän toteaa, että hänen ajamansa muutokset on pakko tehdä. Teollisuusliiton Riku Aalto puolestaan ilmoittaa YouTubessa, että lakoilijoille ei ole vaihtoehtoa. Ei tämä kiva ole, mutta on pakko, sanoi siinä Goffin edessä seissyt lakkovahti. Niin, siis vaihtoehtona no se, että ei lakkoilla. Se, se on aika helppo vaihtoehto tehdä. Mutta se, se, on, tämä on jotenkin uinut meidän ehkä tämä pakko. Se varmaan niin oma myös reaktionsa sit sillä, että jos hallitus sanoo kaikista asioista, että on pakko tehdä näin, niin sitten toista sanoo, meidän pakko reagoida näin. Ja pakko reagoida myös sillä, että me puhutaan pakosta. On kuin kukaan ei enää selittelisi, että asioiden hoitaminen juuri tällä tavoin on järkevää tai perusteltua, tai että kyseessä on kelvollinen ja mahdollinen suunnitelma. Ei, on pakko, muuta vaihtoehtoja ei ole. On kuin näkymättömät rautaiset lait ohjaisivat maailman toimintaa. No periaatteessa jo, kuin me kaikki ja poliitikot etunenässä olisimme korkeampien voimien naruissa sätkiviä nukkeja. Sanotaan, että halusimmepa tai emme, muita vaihtoehtoja ei ole. Puheissa yhteiskunnallinen todellisuus näyttäytyy yksi raiteisena kuin pääkaupunkiseudun metro. Tällainen pakkopuhe auttaa väistämään vastuuta. Se vapauttaa pohtimasta syitä ja seuraamuksia. Samalla voidaan uskotella, että mä oikeasti olisin halunnut tehdä kaikkea tai ikävää, mutta kun oli aivan pakko. Mun mielestä on kaikista yleensä Suomen talouspolitiikassa. Että niin 90-luvulta lähtien on oltu sillä, että näin on vaan pakko tehdä. Sitten joku silleen, no, me kaikki, me kun talous okei okay, mitä, no kun me ei ole vaan pakko nyt tehdä näitä tai meidän ro talous romahtaa. Eikö kerro, mitä meidän talous romahtaa? Öö, me ole pakko tehdä näitä. Öö. Tätä sapluuna on sovellettu vuosisatoja. Sielusi pelastamiseksi meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin polttaa sinut elävältä. Selittivät varmaan aikoinaan inkvisiittorit. Ei ollut muuta vaihtoehtoa ja syypäitä vaihtoehdottomuuteen ovat aina nuo muut. Kaikki edelliset ja nykyiset hallitukset ja oppositiot, mikä milloinkin sattuu olemaan vastapuoli sielun vihollisesta alkaen. Pelkään, että pakkopuhe luo myrkyllisen keskusteluilmapiirin, joka on omiaan lisäämään polarisaatiota. Ei polarisaatio vaihteeksi mainittu. Vaarallisinta siinä on, että poliitikko alkaa uskoa itseään, että kyseessä ei ole vain retorinen keino, vaan että oikeasti on pakko tehdä juuri niin kuin minä sanon, kuin poliitikko kanavoisi yliinhimillisiä talouden ja yhteiskuntaelämän lakeja. Venäjän oli putinistien mielestä aivan pakko hyökätä Ukrainaan, koska Kiovan natsiterroristit eivät jättäneet heille muuta mahdollisuutta. Puolustusministeri Sergei Shoigu Shoiku, varmaan niin, on todennut, ettei Venäjällä ole muuta vaihtoehtoa kuin voittoa. On pakko pommittaa siviilejä, pakko ampua Ukrainaa miljoonakaupalla tykinammuksia. Professori Hannu Juusola mukaan hyökätessään Israeliin Hamas katsoi, ettei sillä ollut muuta mahdollisuutta. Murhaamiselle ja roiskaamiselle ei ollut vaihtoehtoa. Oli pakko tehdä niin. Ja tietysti Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu ilmoitti, että ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin marssittaa armeija Gaasaan. Ei voinut tehdä muuta kuin pommittaa Gaasa kivimurskaksi ja tappaa kymmeniä tuhansia. Ei tässä on muuten hyvä sentristinen kun Hamas ja äh, tota, Israel, Ayliike äh, ay ja hallitus, molemmat puhuu pakosta. Vii. Hyvä, hyvä Kaari, Sanoisin, niin kuin, että tietyssä mielessä kenenkään ihmisen ei pakko välttämättä toimia jollakin tietyllä tavalla, mutta ihmiset voidaan asettaa sellaiseen tilanteeseen, missä me etukäteen voidaan tietää syy- ja seuraussuhteet. Et esimerkiksi jos mä laitan johonkin huoneeseen sata nälkäistä ihmistä niin, että niillä ei ole mitään mahdollisuutta saada ruokaa, niin mä veikkaan, että pakon seurauksena siinä alkaa tapahtua jossain vaiheessa jotain. Mutta niiden ihmisten ei ole pakko tehän niitä asioita, mitä ne tekee, mutta me voidaan ehkä ennakoida ne tulokset, että ne on hieman kaoottiset siinä jossain kohtaa. Mietin vaan tässä niin kaasan tilannetta. Olemmeko, nyt, olemmeko, siis todella tulleet joillekin ajatusten pääteasemalle, josta eteenpäin vaihtoehdot ovat hävinneet maailmasta? Kuin inhimillinen mielikuvitus ja kekseliäisyys olisi nyt on ammennettu tyhjiin? Sitä minun on vaikea uskoa. Luulen, että pakkopuhe on pikemminkin oire suuresta neuvottomuudesta ja pelosta, jonka talouskriisit, Venäjän fasismi ja maailmalla vallitseva suunnaton epävarmuus ovat synnyttäneet. Tässä on vähän siis se, että tässä maailman tilanteessa niin politiikka on tykännyt ottaa vähän tämmöistä muotoa, että me, me sanotaan, että tehkää näin ja jos ette tee, niin ei kiinnosta, me tehdään näin silti ja pakotetaan teidät tekemään, mitä te ette halua tehdä. Ja se on se politiikan muoto, missä ikään kuin lyödään lukkoon se, että tässä ei tehdä mitään muita ratkaisuja. Ja siis se on periaatteessa neutraali poliittinen keino itsessään, että se on politiikan kiihdyttämistä tietyssä mielessä. Kun politiikkaa kiihdytetään tässä mielessä, niin joko sä voitat tai sit sä kiihdytät sitä, voidaan sanoa sitten polarisaatiota, jossa toinen osapuoli näkee pelkän väkivallan vaihtoehtona ja sitten yllättäen, kun niiden vaihtoehto on sitten se, että me ei tehdä mitään tai sitten me tehdään tälle asialle jotain ja jos me yritetään puhua tästä asiasta, jos me yritetään käyttää kaikkia muita keinoja, niin toinen osapuoli on ilmoittanut, että näille ei ole mitään vaikutusta. Niin sitten se toinen osapuoli on silleen, että sit niillä on ne kaksi valintaa, että me ei tehdä mitään ja alistutaan tälle päätökselle tai sitten me käytetään niitä keinoja, mitkä ainakin vä väkisenkin jollakin tasolla tuntuu toimivan. Tai joka on ylipäätänsä ainoa sit vaihtoehto, mitä löytyy työkalupakista. Ja tässä niin kuin mietin sitä, että ehkä semmoinen oikea asia, että jos tätä liberaalina katsoo tätä meininkiä niin jos niin vaikka nykyinen Suomen hallitus ei murru niin tietyn paineen alla tietyissä asioissa ollenkaan, niin se niin antaa ne tietyt kehitysväylät sillä. Se tietenkin toivoo, että ne kehitysväylät ei niin toteudu, eli ne ei kehitys siihen suuntaan, vaan että ihmiset suurin piirtein vaan luovuttaa joka on siis ihan potentiaalinen vaihtoehto. Semmosessa yhteiskunnissa, missä ei ole mitään ihan suurta hätää sillä ihan fyysisten tarpeiden tyydyttämisen mielessä siis sillään, että ihmiset ei ole niin nälkään janoon, niin se ei todennäköisesti eskaloidu sitten. Ja sitten jos mietitään nykyistä yhteiskuntaa, joka on aika haja hajaantunut, me, koska me, me ollaan oltu semmoisessa kehityssuunnassa, että Elämässä ei ole mitään muuta kuin työt ja koulu, sulla ei pidä olla mitään yhteisöjä, ei mitään muita rakenteita, nämä, nämä pyritään ajaa pikkuhiljaa alas kaikki ja sitten meillä on pelkästään yksilöistä koostuva suorittajayhteiskunta, niin sitten vaikka joku haluaisi alkaa kapinoimaan sitä vastaan, niin se ainoa mahdollisuus on ryhtyä influenceriksi. niin sitten sit tietenkin tietyssä mielessä ei, ei ole sitä yhteistä voimaa, ellei sitä aleta niin kuin jollakin tavalla rakentamaan. <coughs> Mutta politiikassa, näin yleisesti ottaen, niin meillä on isoja rakenteellisia tekijöitä, joilla voi olla vaikea tehdä mitään. Et silloin aikoinaan kun Neuvostoliitto kaatui, niin Suomen oli vähän vaikea vaikuttaa siihen. Suomessa olevien ihmisten tai suomalaisten poliitikkojen, jos ne olisi halunnut vaikuttaa siihen. Ja varsinkaan niihin seuraamuksiin. Mutta nykyinen talouspolitiikka on sellaista, että. Äh, ennen kuin meillä tulee budjettivaikeuksia, niin me tota, itse niin tuhotaan tätä julkista Et sit, niin kuin, joskus, jos meillä on paljon velkaa ja me, meitä me, me ja julkista sektoria, niin me ollaan valmiiksi alassa, Me ei menetetä mitään. Nyt, nyt silleen, uuh. hyvä. Hyvä, että ennakoivasti voidaan paskentaa kaikki. Se, se on hyvä asia. Uh, Mutta niin kuin, et, et, jos jostain puhuu pakkona, niin sit se on hyvä jotenkin empiiristi myös osoittaa jollakin tavalla. Et jos Suomen tota, budjetti pysyy tasapainoisena ja se pitää pitää tasapainoisena ihan sama, mitä seuraamuksia sillä on, niin sitten on hyvä osoittaa, että ne negatiiviset seuraamukset on isompia kuin tota, se, että sille, et me ei niin kuin, oteta hirveän paljon muunlaista velkaa joka on sellaista velkaa, että jos asioita, mitkä aiheuttaa ongelmia, ei korjaa tai niille ei tee mitään, niin ne on jossain vaiheessa paljon isompia ongelmia ja ne ei niin katoa mihinkään. Et jos, me, jos me tuijotetaan vain Excelia ollaan valtion budjetin menot ja tulot, niin sitten me voidaan aika helposti vaan sitten olla silleen, että leikataan tuolta 20 miljardia. Sitten voidaan me nytkin katsoa vaikka valtion budjettia ja olla se, hei, miten tämä menee tasapainotetaan tuosta 20 miljardia pois. Tuolta, tuolta ja tuolta. Katsotaan. Helppoa. Mutta sitten miksi kukaan valtio ei näin, niin vaikka olisi pakko tasapainottaa budjettia, niin on se, että kun se koko yhteiskuntajärjestelmä hajoaa, <laughs> niin semmoisesta äkillisestä shokista. Mutta sitten ollaan sillä että no, tässä on niinku tästä puolikasvavaihe shokista. että esimerkiksi niinku, ei, ei mikään peruste ää, puhu sen puolesta, että asumistukileikkauksia tehtäisiin tämmöisenä shokkina. Jos sun tarkoituksena on tarkoituksena siis leikata asumistukea, niin silloin tässä ei ole mitään järkeä. Sä aiheutat semmoisen shokin niin sillä, että esimerkiksi niin kuin vuokratalouksia hinnat nousee. Sä leikkaat asumistukea, niin ne nousee. Jos se tehdään niin, äärin, niin kuin yhtäkkisenä isona leikkauksena. Et Sit kat- ja sitten niinku ihmiset menee tuo, tuen puolelle ja kaikkea muut. Mä tiedän, että hallituksella on näkemyksiä siitä, että toimen toimeentulo tukee tuke ehkä olisi olemassa kaikille ihmisille, mutta perustuslaki on toki ikävä asia. Ää, mutta eiköhän siitäkin haluta jossain vähän eroa. Ää, mutta äh, äh, sitten, että nämä voisi laittaa ainakin työleireillä. Että sehän voisi olla. Ja, ja ollut vitsi. <laughs> mä kiinnostaa vieläkin, että miten tota nämä hallitusohjelman pohdinnat ja muut, sit, niin kuin mitä oli alussa sillä, että miten ne jossain vaiheessa sit kristallisoituu. Ja mitä, mitä jos tota, tämmöisiä äh, Pyydän silti, lopettakaa pakkopuhe. Se on lapsellista ja typerää. Se loukkaa jokaista ajattelevaa ihmistä, se on myös puhujalleen noloa. Kun usein joudutaan lopulta tunnustamaan, että ei nyt sitten aivan pakko ollutkaan. Tunnetusti pakko on vain kuolla. Kaikilla muulla löytyy aina vaihtoehtoja. Yhteiskunnallinen todellisuus ei nimittäin ole kuin pääkaupunkiseudun metro, vaan muistetaan enemmän Lontoon maanalaista monina rönsyineen ja yhteyksineen. Mistä mietit, mitä pakkoja voi tapahtua, mutta ainakin voi olla siis se, että jos me mietitään nyt niinku tota sosiaali- ja terveydenhuoltoa, niin mitä pidempään tämä vuosikausia ja jatkunut kierre on siinä, että meillä on paljon alempi hoidon taso kuin mitä on se, mitä pitäisi antaa. Ja sitten sitä voidaan paikatapaan sillä, että, että jos aikuisessa huollossa niin ihmisiä on liikaa työntekijöiden kohden, niin sitten ne ongelmat vaan kumuloituu ja kumuloituu. Ja sitten jos sä niin esimerkiksi hoida ihmistä, jota pitäisi hoitaa jossain tietyssä tilanteessa, niin se ei heti vielä näy, mutta sitten se jossain vaiheessa näkyy. Niin sitten näin kaikki kumuloituneet ongelmat, jotka tulee jälkikäteen. Niin sitten jos me katsotaan, että meidän hoidon taso pitäisi olla tämä, meillä on budjetoitu tämä hoidon taso, ja sitten niin tämä on se, mikä me normi tota, kuormitus, mikä meillä on, niin yhtäkkiä se on tämmöinen. Niin sitten siinä ehkä voi olla pakko tehdä jotain asioita, koska sitten niinku, ja siis nämä on siis silleen, että Pakkohan sisällyttyy siihen, että mikä on tavoite. Että jos tavoite on, että yhteiskunta ei romahda, niin sitten on yleensä pakko tehdä asioita. Jos se ei ole tavoite, jos sillä ei ole väliä, niin sitten sen antaa romahtaa ja sitten katsotaan, että mitä, mitä valtotyhjöistä tulee ulos itseään. Nämä ei ole todennäköisesti sellaisia asioita, mitä tapahtuu tämän hallituskauden aikana, mutta ne on sellaisia asioita, että... Ei. Pitkä, pitkä trendi on ollut tietynlainen, niin sitten mä en tiedä, mitä se niinku, miten se niinku yhteiskunta jaksaa sitä tietyssä mielessä. Mutta tässä näyttäisi tapahtuvan taas sama heiluriliike. Et meillä varmaan tulee taas joku epätoivoinen vasemmistohallitus, jos on keskusta samassa kaikki mahdolliset asiat, mitä ne voi. Ja sitten meillä on jotain epämääräisyyksiä sillä että me saadaan just, just ehkä 60 prosenttia korjattua niistä ongelmista ja sitten taas seuraavana on oikeistohallitus. Että kaikki ne seuraukset, mitkä tulee tästä nykyisestä oikeistohallituksesta, on sen silloisen vasemmistohallituksen syytä ja sitten meillä on taas oikeistohallitus. Että kokonaisplussat ja miinukset menee vähän sillä että kaikki oikeistohallitukset onnistuu tähän aika paljon miinuksia, syynä, kuten aina melkein, niin keskusta ja toisena syynä sitten se, että <coughs> meillä tietenkin SDP on vähän mitä on. Et yleensä me, aina missä me yleensä toivoa on se, että meillä on hallitus, jossa on suurin piirtein jonkunnäköistä vasemmistoliberalismia ja sitten tota demareita. Ja sitten siellä on jotain random vihreitä, RKP keskusta, jotka on sillä, että mitä me kuitenkin vähän romahduttaa yhteiskuntaa, ja sitten sillään, mm, okei, okay. <lipäät> mikä ettei, mutta jos te teette sen, niin olette kuitenkin kohteliaita ja puhutte kauniisti, äh, niin kuin aina on valmis, voidaan romuttaa yhteiskuntaa, jos se vaan tekee retorisesti hyvällä tavalla, niin se, se ongelma, mitä ne käytännön seuraukset on, äh, mä veikkaan, että tämä on varmaan semmoinen pakollinen kehityskulku mikä tulee olemaan, <lipäät> <coughs> mutta jos joku sanoo jotain, että on pakko tehdä näin, niin sä voit kysyä, että ää, entäs tämä vaihtoehto, jos sanoo, että no, voi noinkin tehdä, mutta se ei hyvä asia, niin sä voit sanoa, että no, ei tämä siis ollut pakollista.